Mä oon aina tykännyt kotona tehdä tämmösiä keittiöhommia ja mä oon tykännyt kokkailla aika paljon. Sain olla kahvilan kassalla ja leivonsortteja. No se on mun mielestä ainakin hyvä taito osata kokata ruokaa ja muuten näitä keittiöhommia tehdä. No mä oon aika paljon päässyt leikkaamaan ainakin ruokaa. Sitten mä oon järjestellyt, siivonnut. Mitäkään muuta, ei siinä muuta ole. Juu. Niin oma tavarat vienyt paikoilleen kanssa. Opin uusia asioita työskennellessäni sekä sain tutustua ravintolaan.